5, 4, 3, 2, 1, mene! Asen tulee perään. Saat ajaa oikee. Kestää me. Saataan oikee. Hitaampi paikka. Hyppy yli. Tulee oikee alas. Hypyn yli suoraan. 150. Oikee tulee. Nyppy 150. Seuraavalta nypyltä lähtee oikee. Vasen tulee. Vasen tulee perä. Jaa. Vähän kääntää lopusta. Nyppy yli 100. Oikee näyttää eriltä. 150. Nypyn jälkeen 7. Vasen palle. Ja menee yli. 7. Vasen. Eri näyttää aika hitaalta. Perke. Tuon ylös asti ihan suoraan. Tästä yli vaan. Keskeltä yli vaan. Tääkin menee suoraan. Vaan yli. Nyppy vähän vasen. 100. Nypyn yli. Älä vasen. Tulee perä. Kääntää. Hyvä. Oikee tulee. 7 ja vasen yli nypyn. Nyppy vähän oikee näyttää. Ja huomio. Alamäki ja oikee perä. Vasen tue. Ja hanaa. Nypyn yli lähtee vähän vasemmalle. Lähti vähän oikealle tuossa. Vasen tulee. Vasen. Ja tää yli nypyn lähti. Heti oikee perä. Vasen tulee. Kääntää yli nypyn. Nyppy ja oikealle lähtee. Oikee hitaampi paikka. Tää aika paljon pitkänä. Nypyn yli lähtee vasemmalle. Ja suoraan 150. Nyppy lähtee oikee. Oikee hitaampi perä. Oikee tulee. Vasen vasen. Kääntää hyvin veto vaan. Veto jatkuu täältä toinen perä. Ja oikee etumerkki tulee. Takavista vasen. Toistan takavista vasen. Ennen siimaa. Ja vasen ja oikee ylös. Vasen tulee. Ase jatkuu. Ja nypyn yli vähän vasen. Oikee tulee. Vasen perään, vasen perään. Oikee tulee. Vasen tulee. Oikee perään. Oikee. Vasen tulee. Vasen tulee. Vähän hitaampi paikka.
ja 7 ja oikee. Vasen perä. Vasen. Entä pitkänä menee. Ja nypyn yli 100. Nyppy täys keskeltä yli. 150. Vasen yli nypyn. Ja oikee tulee. Oikee tulee. Ja yli nypyn. 150. Ja nyppy. Keskeltä menee. Vasen tulee. Joo, kyllä. Ja saat 200. Oikee tulee. Oikee tulee. Ja kääntää. 150. Oikee lähtee yli nypyn. Ja nyppy oikeelle. Vasemmalle. No, 7. Vasen. Kääntääkään. Ja oikee tulee 100. Kääntää. Vasen tulee alhaalta. Kääntää, kääntää. Kääntää vielä. Oikee tulee. Oikealle, kääntääkään. Vasen tulee. Vasen tulee. Oikee. Ja yli ekan nypyn. 7 vasen yli nypyn. Vasen yli nypyttä. Oikee tulee. Vasen tulee. Oikee perä. Oikee tulee. Oikee jatkaa. Vasen tulee. Vasen tulee. Oikee. Nypyn yli oikee. Suora 200. Hyppy vasen laita. Mene oikeelle. Ja suoraan 100. Ja vasen tulee. Kääntää. Hypyn yli. Ja jatkuu oikee. Vasen tulee nyt. Ja oikee perä. Kääntääkään. Sen tulee. 150. Oikee. Vasen perä. Ja hitaampi paikka. Hitaampi. Kääntää, kääntää. 7. Oikee ja vasen. Yli nypyn. Huomio. Nyppy oikee. Mutka ja kiviä. Toista nyppy oikee kiviä. Tästä lähtee. Ja vasen tulee. Oi, nyppy ja oikeelle. Maaliin 100. Kääntää oikeelle. Kääntää oikeelle. Maali. Aika kiva. Joo. Kyllä. Aika hyvää pitoa tossa muutamissa. Niin oli. Joo, ihan luonnikasta. Tuntuu, että niinku tehon puutetta, ettei oikein mee, mutta se voi johtua vaan, että pito oli niin hyvä.